OHL. Moi, mä oon Katariina Järvinen. Moi, mä oon Kimi Ruuskanen. Moi, me ollaan Kataliinan ja Kimin lapset, Jenna ja Anna. Moi, mä oon Karoliina Järvinen. Moi, mä oon Antti Ruuskanen. Moi, mä oon Isaac Sharon. Mä oon Karoliinan ja Antin lapsi. Moi, me ollaan Katariinan ja Antin lapsia. Ja meidän nimet on Olivia ja Moi, mä oon Jasmin Ja Niko Saarinen. Moi, mä oon Jasmin ja Niko Saarisen lapsi, Ninni, ja mä oon ollut talentista, maantietekin mut. Hei Niko, me ollaan nukahdettu tällä ja nyt herätään niinku 5 aikaa, kun herätyskello soi. Hei, siis...